Minä kerron, mitä olemme saaneet aikaan tässä hankkeessa. Se on paljon. Se on murrosta nyt. Tieto- ja viestintätekniikka opetuksessa, tablet-laitteet opetuksessa, ammatillisella perusopetuksessa ja sähköinen ylioppilastutkinto ja pedagogiikka. Verkkokalvolleni takertuu kirjaimia, kiirettä, toisten työelämää ja taukoamatonta jakamista, brändääntymistä. Päivitellään mobiilia, lisättyä, sujuvaa, nasevaa, tuottavaa, puuduttavaa. Lukeeko tuo oikeasti kaikki nuo uutiset, tutkimukset, mallit, blogit ja infogrammit? Miten sillä voi olla aikaa? Valitsenko suosituimmat vai viimeisimmät? Ketä kiinnostaa? Joogaopettaja sanoo, kun olet valmis, saat laskeutua tähän asanaan, asentoon. Saan etsiä olennaista, pysähtyä sen ääreen ja pyytää apua, kun sitä tarvitsen. Saan tehdä kovasti työtä asioiden eteen ja nähdä, että ne todella tapahtuvat. Saan nauttia vauhdista, sokeutumatta. Saan valjastaa opittua käyttöön, niin kuin se tänne sopii. Ympärillä on ihmisiä, naurua, värejä, uusia näkökulmia, jakamisen riemua ja näkyväksi tehtyjä oivalluksia. Me tehdään oikeasti, me tehdään yhdessä. Se kiinnostaa.